Hyvää huomenta, tässä puhuu Tuomo seurakunnasta. Varustautukaamme valon asein. Näin kirjoittaa apostoli Paavali roomalaiskirjeessä. Mitä sinulle tulee mieleen valon aseista? Itselläni herää mielikuva Star Wars-elokuvien jedeistä, joilla on käsissään valomiekat. Niiden avulla jedit puolustautuvat ja tekevät pahalle vastarintaa, jotta hyvä voittaisi. Toki Star Wars-elokuvissa myös pahikset käyttävät valomiekkoja, mutta lopulta hyvän voima kukistaa pahan. Paavali kehotti roomalaiskirjeessä varustautumaan valon asein. Hän tuskin tarkoitti tällä valomiekkoja, vaan jotakin muuta. Hiljattain vietettiin ensimmäistä adventtisunnuntaita ja silloin sytytettiin ensimmäinen 4 adventtikynttilästä, joita ehkä olet nähnyt jossain jo sytytettävän. Syttynyt kynttilän valo ei ole kovin suuri, mutta se on sitäkin kirkkaampi. Se valaisee pimeän ja näkyy kauas. Adventtikynttilä symboloi valoa, joka voittaa kaiken pahan. Adventtikynttilöiden sytyttäminen kertoo joulun ja sen päähenkilön Jeesuksen odottamisesta. Tänäkin vuonna monet kristityt ympäri maailmaa odottavat ja valmistautuvat jouluun. Raamatussa kerrotaan, kuinka ensimmäisenä jouluna, ajanlaskumme alussa, Jeesus, Jumalan poika, syntyi maailmaan ihmiseksi. Jumala tuli meidän ihmisten kaltaiseksi. Tämän takia joulu on pääsiäisen ohella kristityille niin tärkeä juhla. Jeesus sanoo Johanneksen evankeliumissa olevansa maailman valo. Kristityt uskovat siihen, että Jeesus tuli maailmaan sovittamaan meidän syntimme ja voittamaan pahan vallan, tuomaan valoa ja toivoa pimeyteen. Raamatussa kerrotaan, kuinka Jeesus kuoli ristillä, jotta kaikki voivat saada syntinsä anteeksi. Ylösnousemisellaan Jeesus avasi tien iankaikkiseen elämään, jossa ei ole enää mitään pimeyttä, ikävää eikä pahaa. Ehkä siinä on myös jotakin, josta joulun aikana haaveillaan. Mutta Paavali puhui siis valon aseista. Jos haluat, voit hetkeksi pysähtyä pohtimaan, kumpi on hyödyllisempää, vastata pahaan pahalla vai pyrkiä voittamaan paha hyvällä. Tarkoitan sitä, että jos tulee tilanne, jossa joku toimii väärin, niin teetkö itse samoin vai pyritkö toimimaan toisin? Käytä sun voimia ja taitoja hyvään, kuten Star Warsin valon soturitkin tekee. Ne erottuvat pimeässä. Hyvää joulunodotusta ja koulupäivää kaikille.